Hei, tämänkertaisessa videossa käsittelen kasvua ja miksi yrityksillä on suotavaa kasvaa ja miten kasvua saada aikaan ja mitkä sitten rajoittaa kasvun syntymistä. Vaikka joskus olen kuullut sanottavan, että kasvu ei ole pakollista. Se pitää kyllä paikkansa, että jokainen yrittäjä voi valita, että haluaako hän kasvattaa liiketoimintaansa. Itse näen kyllä, että kasvu on välttämätöntä. Ja pelkästään siitä syystä, että sinun kilpailijasi tekevät kaikkensa, että viedäkseen sinun markkina-asemasi ja saadakseen asiakkaasi heille itselleen. Eli kasvu usein riittää pelkästään, tai pyrkimys kasvu riittää usein pelkästään vain siihen, että pysytään paikallaan. Mutta hyvin toteutettu, hyvin suunniteltu kasvu luo väljyyttä, vapautta. Tämä syntyy taloudellisen hyvinvoinnin kautta. Tämä taloudellinen hyvinvointi mahdollistaa paljon asioita. Se vapauttaa aikaa, se vähentää sinulta huolia ja stressiä sekä henkilökohtaiseen elämääsi liittyen, mutta myös omaan tai yrityksen liiketoimintaan liittyviä huolenaiheita. Eli kyllä tämä kasvu on oikeasti välttämättömyys siihen, että sinä ylipäätään pysyt ja yrityksessä ylipäätään pysyy liiketoiminnassa. Ainakin pyrkimys siihen kasvuun on oltava, koska ilman sitä tulevaisuutta ei ole. Katsotaan vähän tarkemmin sitä, että mitkä pienillä yrityksillä ovat sellaisia kasvun esteitä. Osa näistä pätee myöskin isompiin yrityksiin, mutta nämä on nyt erityisesti yksinyrittäjän, mikroyrityksen ja pienen yrityksen näkökulmasta suunniteltuja tai esitettyjä asioita. Että oikeastaan tyypillisen sellainen pienen yrityksen kasvun este on usein yrittäjä itse. Ja tämä johtuu siitä, että aikoinaan yritys on perustettu sinun tai yrittäjän tai perustajan osaamiselle ja sille substanssitiedolle ja taidoille, mitä sitten yrittäjällä, joko sinulla itse tai perustajalla on ollut. Ja monesti siitä perinteenä on sitten se, että yrittäjä haluaa osallistua aktiivisesti vielä operatiiviseen toimintaan. Tämä on ihan jo hyvä ajatus kyllä, mutta kaikkia ei pidä eikä tarvitse tehdä itse, koska todennäköisesti löytyy yrityksestä muitakin osaavia tekijöitä. Ja tämä itse tekeminen liittyy oikeastaan kattavaan teemaan, mikä koskee kaikkia näitä kasvun esteitä eli ajan käyttöä. Että sinulla vaan ei riitä tunnit, jos haluat olla aktiivisesti mukana kaikessa. Tämä hallinnan tunne, mikä siitä syntyy, että pidät kaikki langat käsissäsi, se ei ole hyvä juttu. Koska hallinnan tunteen voit saavuttaa muutenkin kuin tekemällä kaiken itse. Plus sitten tämä itse tekeminen johtaa usein tällaisen kapasiteettikattoon, että jos sinulla on pelkästään sinulla on yrityksesi kriittinen osaaminen hallussa, olet keskittänyt itsellesi kaiken päätöksentekovallan, yrityksessä ei tapahdu mitään ilman sinun valvovaa silmääsi, ei tehdä päätöksiä, ei yhtään mitään, niin silloin toiminta taantuu, muuttuu tehottomaksi ja kannattamattomaksi. Toinenkin hyvistä ajatuksista lähtökohdista jo pohjautuva kasvueste on se, että kaikki tuotteet ja palvelut räätälöidään asiakaskohtaisesti. Eli halutaan palvella asiakkaita mahdollisimman hyvin. Tämä johtaa myöskin tehottomuuteen, kannattamattomuuteen. Eli se on hidasta tuottaa räätälöityjä palveluita. Se vie suhteettoman paljon aikaa. Ja tässä sitten päästään sujuvasti tähän liikevaihtokeskeisyyteen. Jos siihen ei ole kytketty kannattavuusajattelua, eli myydään mahdollisimman paljon, jos myydään vielä räätälöityjä palveluja, niin silloin kannattavuus kyllä lähtee hyvin nopeasti ovesta ulos tai ikkunasta.
Ja jos vielä myymiseen liittyy se, että halutaan antaa asiakkaalle alennuksia, niin se syö entisestään kannattavuutta. Eli myynti on kyllä tärkeä asia. Ilman sitä ei yritys pysy pystyssä, mutta sitä ei kannata eikä saa missään nimessä tehdä kannattavuuden ehdolla. Ja neljäntenä on sitten tämä tulevaisuuden luominen. No siinä jo, tai sivusin jo tuota ajankäyttöä, eli mihin käytät aikaisin, mihin yrittäjänä käytät aikaisin, niin oikeastaan on hyvä muistaa, että mitä erittäin tunnettu liiketoimintakonsultti Amerikasta, Brian Tracy, on sanonut. Hän on sanonut, että ajattelu on yrittäjän tehtävistä tärkein. Tässä tulevaisuuden ajattelussa nimenomaisesti korostuu. Eli yrittäjä on se henkilö, joka ajattelee tulevaisuutta. Viimeisenä nostan näistä kasvun esteistä hinnoittelun. Tämäkin liittyy oikeasti tuohon ajankäyttöön ja aikaan elementtinä, eli jos sinun laskutuksesi on tuntiperusteista, olitpa sitten autokorjaamo tai fysioterapeutti tai tilitoimisto tai joku muu vastaava ammatinharjoittaja tai yrittäjä, jos te laskutatte ajankäyttöön perustuen, niin silloin tämä johtaa myöskin tehottomuuteen ja voi johtaa kannattamattomuuteen ja asiakastyytymättömyyteenkin. Eli asiakas kokee, että hän ei saa riittävästi arvoa suhteessa siihen palvelun tuottamisen tai tuotteen valmistamiseen käytettyyn aikaan. Ja mitä pienempi yritys on kyseessä, niin sitä selkeämpiä nämä asiat pitää olla. Eli selkeys tuotteissa tai tuotteiden ja palveluiden tulee olla selkeät, hinnoittelun tulee olla selkeitä ja tulevaisuuden luomisen ja kaiken muunkin pitää olla selkeitä. Tässä vielä sitten näitä kasvun syntyyn vaikuttavia tekijöitä, eli myynti, liikevaihdon kasvattaminen ei automaattisesti synnytä sitä kasvua. Tosiaan, kun sanoin äsken, että se voi olla myynti kannattamatonta, jos annetaan alennuksia tai sitä tehdään räätälöidyillä tuotteilla, niin silloin liikevaihto näyttää paperilla hyvältä, mutta käytännössä se ei ole hyvää. Eli liikevaihto kasvaa kyllä, mutta se itse tulos, se viimeinen luku sillä viivan alla ei kasva niin paljon ainakaan kuin olisi mahdollista. Alennukset ovat erittäin ikäviä kannattavuuden syöjiä. Niistä tulee luopua mahdollisimman pitkällä. Myynti myöskin, jos myydään näitä räätälöityjä tuotteita, jotka ovat hyvin työvoimavaltaisia ja työllistävät suhteessa enemmän kuin tuottavat tulosta, niin silloin kuormittavuus lisääntyy, mutta itse tulos ei. Tämäkin on kannattamatonta toimintaa. Oikeastaan voisi käyttää termiä huonot eurot. Eli kaikki tällaiset, huonot eurot, mitkä syntyvät kannattamattoman, tehottoman toiminnan tuloksina, ovat vääriä tuotteita, mitä myydään, kenties vääriä asiakkaita, kannattamattomia asiakkaita, niin silloin puhutaan huonoista euroista. Eli juuri näistä luvuista, mitkä näyttävät hyviltä papereilla. Se, mikä sitten on tällaista suotuisaa hyvää kasvua, mikä tuo hyviä euroja, on se kasvu, mikä syntyy yrityksen rakenteesta. Eli katsotaan niitä rakennetekijöitä kohta, mutta siinä on muun muassa tuotteet ja tekeminen ja asiakkaat ja hinnoittelu. Se, mitä kasvu ei ole myöskään, on se tekeminen, mitä tehdään kiireellä. Silloin käytännössä sammutellaan tulipaloja. Kun ollaan tulipaloja sammuttamassa, niin silloin on paljon asioita mennyt pieleen ja hyvin usein tämä on seuraus siitä, että ei ole suunniteltu riittävästi tekemistä. Suunnitelmallinen tekeminen kun vain vähentää kiirettä, kun tiedetään mitä tehdään. Joskus olen kuullut sanottavan, että on niin kiire, että ei ehdi tekemään mitään. Tekemisen määrä ei siis millään tapaa korreloi kasvun ja menestyksen kanssa. Kumpaa sinä teet?
Teetkö asioita suunnitelmallisesti vai keskittyykö tai kuluuko aikaisin enemmän tulipalojen sammutteluun? Tämä on siksi tärkeää, että pitää tietää, että mikä tekeminen tuo rahaa ja mikä tekeminen taas ei tuo rahaa. Eli ne hyvät eurot versus huonot eurot. Tähän sitten liittyy se, että kun puhutaan, että tehdään paljon, niin hyvin usein kyse voi olla tämmöistä näennäistä puuhastelusta, mikä on ei-laskutettavaa työtä. Tämä kaikki ei-laskutettava työ taas syö sitten sitä kannattavuutta, eli tulosta. Jos tämä tekeminen, mitä yrityksessä tapahtuu tai sinä teet, jos se tuottaa asiakasarvoa, eli liittyy sen asiakkaan ongelman ratkaisemiseen ja hyödyn tuottamisen asiakkaalle, niin silloin sen pitää olla laskutettavaa työtä. Kun asiakas nyt maksaa sitä arvosta, eli sen ongelman ratkaisusta, sitä hyödystä, mitä hän saa, ei siihen ratkaisun aikaansaamiseen liittyvästä ajasta tai käytetystä ajasta. Tämä voidaan oikeastaan kiteyttää tällaisen kasvun paradoksin, että kun lisätään yrityksen tekemisen selkeyttä, silloin tehdään vähemmän ja syntyy parempaa tulosta. Mutta tässä nyt on näitä kasvua tukevia rakennetekijöitä. Että niitä on viisi tässä nostettuna esiin ja ensimmäinen on tuotteistaminen. Kun teillä on selkeät tuotteet ja palvelut, tiedetään mitä yrityksessä tehdään, mitä tapahtuu, niin silloin asiakkaan on paljon helpompi ostaa teiltä. Kun hän tietää, että minkä ratkaisun nämä sinun yrityksesi tuotteet synnyttävät, niin hän pystyy kohdentamaan ja miettimään, että onko tämä ratkaisu, mitä hänen ongelmansa, tai ratkaisee hänen ongelmansa. Asiakas ymmärtää sen teidän tuotteen, ja te ymmärrätte itse paremmin sen tuotteen ja sen ratkaisun. Ja sitä kautta myöskin pystytte kohdentamaan nämä tuotteet ja palvelut oikealle asiakkaalle. Hinnoittelu liittyy hyvin läheisesti tuotteisiin. Kun on selkeät tuotteet, selkeä ratkaisu, silloin myöskin hinnoittelu on helppoa toteuttaa. Asiakas ymmärtää tämä hinnoittelu. Kun hän tietää, että okei, tämä tuote maksaa tämän verran, palvelusta otetaan tuo hinta, ja se tuottaa tämän ratkaisun, niin asiakas todennäköisesti maksaa sen paljon enemmällä tai vähemmällä nikottelulla, vähemmällä murinalla, kun hän maksaisi sen aikaperusteiseen velotukseen perustuvan hinnan. Kun hän toteaa, että nyt tähän on kulunut näin paljon aikaa, yleensä asiakkaan mielestä aikaa kuluu aina liikaa, ja silloin hän sitten vaatii alennusta, tai voi olla, että alennus on jo valmiiksi kytketty loppuhintaan, eli te ette velota sitä oikeata hintaa asiakkaan. Annatte alennusta. Ja kannattavuus kärsii jälleen kerran. Mutta se, että pystytään tekemään oikeat tuotteet ja palvelut sekä hinnoittelemaan ne oikein, niin sen edellytys on se, että tunnette asiakkaat erittäin oikein, hyvin. Ja teillä on oikeat asiakkaat. Eli tässä kohderyhmä pitää olla tarkasti rajattu, määritelty. Te ette voi myydä kaikkea kaikille. Tai ainakaan teidän tuotteita ette voi myydä, kohdentaa kaikilla asiakkailla. Koska silloin taas kuluu resursseja turhaan markkinointia ja myyntiä. Kun teillä on selkeä kohderyhmä, kyllä myydä, silloin myynti on kannattavampaa. Eli tuntekaa asiakkaat, tuntekaa heidän ongelmansa. Pystytte tuottamaan niille oikeat ratkaisut, asiakkaalle arvoa ja hyötyä. Ja sen jälkeen hinnoittelu kyllä on helpompaa. No, ajankäytöstä tässä olen myöskin puhunut ja ajankäyttö kulkee oikeasti koko ajan tässä rinnalla. Eli se, että mihin teidän yrityksessänne käytetään aikaa. Kun puhun tuosta yrittäjän kapasiteettikatosta, niin se koskee oikeastaan myöskin kaikkia työntekijöitä. Eli työntekijöillä ei myöskään ole sen enempää aikaa käytettäväksi kuin kenelläkään muulla ihmisellä maapallolla. Eli se 8 tuntia per päivä, jos puhutaan ihan
normityöpäivästä 24 tuntia vuorokaudessa, jos halutaan tehdä ylitöitä. Ja jos työntekijä tai kasvua halutaan synnyttää enemmällä tekemisellä, niin tämä kapasiteettiraja tulee äkkiä vastaan. Mutta jos on tuotteistettu hyvin, sisäiset prosessit ovat selkeät, hinnoittelu on selkeä, rakenne tukee kasvua ja silloin tämä ajankäyttö on myöskin hallittua. Eli se on yksi merkittävä rakennetekijä. Tässä ajankäyttöön liittyy myöskin se, että kohdistetaan oikeat työtehtävät oikealle henkilölle. Eli se henkilö, joka osaa tietyn tehtävän parhaiten, hän myös tekee sitä. Ei joku muu, joka osaa sen huonommin. Että tässäkin yrittäjänä sinulla on iso vastuu, että sinun pitää osata ja luopua osasta tekemisestä, jos jotkut muut henkilöt osaavat ne paremmin kuin sinä. Tai sitten, jos kukaan muu ei osaa tehdä yrityksessä kriittisiä tehtäviä, silloinkin sinun pitää löytää siihen ratkaisu. Kouluttaa henkilöitä, opettaa heitä tekemään työ tai tietyt tehtävät tarpeeksi hyvin, jotta päästään kapasiteettikatosta eroon. Tämä myöskin lisää henkilöstön motivaatiota ja sitouttaa heitä paremmin yrityksiin. Eli puhutaan niin sanotussa korkeamman tuottavuuden tehtävistä, eli jos ne pystytään kohdistamaan kullekin henkilölle, että se on sen mukaan, että mikä on hänen tärkein tehtävänsä siinä yrityksessä, mikä tuottaa eniten arvoa ja hänen keskittyy tekemään sitä. Ja kuten tässä varmaan olette huomannutkin, niin puhun koko ajan kannattavuudesta. Kannattavuus on siis kaiken tekemisen keskiössä. Kaikki se liiketoiminta, kaikki ne tehtävät, kaikki ne asiakkaat, tuotteet, palvelut, kaikki pitää olla kannattavia. Silloin voidaan puhua kasvusta. Nostin tähän erikseen vielä tulevaisuuteen panostamisen omaksi kohdakseen, koska valitettavan usein tämä on se, mistä pienissä yrityksissä tingitään. Johtuen juuri ajankäytöstä ja siitä, että kun tehdään pitkää päivää, niin ei ole joko aikaa tai energiaa keskittyä tulevaisuuden luomiseen. Mutta jos muistat, mitä alussa sanoin, että kilpailijat tekevät kaikkesi viedäksesi sinulta asiakkaat ja ajaksesi sinut ahdinkoon, niin tässä tulevaisuusteemassa se on vielä erityisen merkittävää, koska toimiala muuttuu ja kehittyy. Kilpailijat kehittävät omaa toimintaansa. He eivät todellakaan odota, että mitä tapahtuu, vaan menevät koko ajan vauhdikkaasti eteenpäin. Uusia toimijoita, uusia kilpailijoita tulee markkinoille. He haluavat vallata markkina-aluetta aggressiivisesti, viedä sinulta eteen asiakkaat. Tulee uusia innovaatioita alaan liittyvään toimintaan, prosessiin, teknologiaan. Yhteiskunta muuttuu, voi tulla äkillisiä kriisejä, sotia, pandemioita, tautiepidemioita, mitä lie. Nämäkin pitää sinun pystyä ottamaan huomioon ja miten yrityksesi on varautunut siihen. Se, mitä oikeastaan siellä voit tehdä, on se, että voit luoda huomisesta paremman lupauksen ja toteuttaa sen. Koska yrityksesi ei elä kuplassa, se ei elä erillisessä saaressa, vaan kaikki sen ympärillä myöskin on vuorovaikutuksessa yritykseesi. Ja jos kuka, niin yrittäjä itse on vastuussa liiketoiminnan kehittämisestä, yrityksesi kehittämisestä. Ei sinun työntekijäsi ainakaan suuressa mittakaavassa sitä tee. Ja eilisen tiedolla, osaamisella, taidolla ei menestytä huomisen kilpailutilanteessa. Tähän pitää varata riittävästi työaikaa ja katsoa miten yrityksesi pääsee sujuvasti tästä päivästä huomiseen. Koska tämän päivän tekemisellä ei ole merkitystä ilman tulevaisuutta. Joten tämä kasvu on muutosmatka. Pienillä yrityksillä ei ole varaa harhaa askelia, koska resurssit ovat niukat, aika on kortilla, sitä ei ole ylimääräistä tai liikaa.
Ja silloin nämä kaikki toimenpiteet, mitä tehdään, ne pitää kohdistaa oikeisiin asioihin ja tehdä oikea-aikaisesti. Tämä tarkoittaa, että vanhoista toimintatavoista, vanhoista tuotteista, vanhoista asiakkaistakin joskus pitää luopua. Ja sitä kautta vapauttaa tilaa uusille tuotteille, uusille tekemiselle ja uusille asiakkaille. Käytännössä tämä siis merkitsee, että kasvu on kokonaisvaltainen muutos, mikä menee koko sinun yrityksesi kaiken toiminnan läpi. Kulttuuri, tekeminen, henkilöt, kaikkien pitää osata muuttua ja kaikkien pitää olla muutettavissa. Tämä on siis jatkuvaa oppimista ja kokeilua. Mutta näillä sanoilla tästä on hyvä jatkaa maaliskuuta ja palataan taas ensi viikolla asiaan. Voit käydä tarkistamassa www.tietulevaisuuteen.fi-sivulta, mitä viimeksi blogikirjoituksessa olen käsitellyt, mitä työkaluja sieltä löytyy, ja sieltä löytyy myöskin 2 hyvin mielenkiintoista verkkokoulutusta: mikroyrityksen muutosmatka selkeyden kautta ja tuotekehityksen kasvun moottori. Mutta kiitoksia. Palataan ensi viikolla asiaan.